Moikka! Mitä kuuluu? Hui! Se oli lintu. Mulle kuuluu aika hyvää just nyt. Mä valmistuin yliopistosta. Yeah. Ja nyt mä olen vapaalla hetken aikaa. Mä mietin, mitä mä teen nyt. Mitä mä teen seuraavaksi mun elämässä. Mä en tiedä vielä. Nyt mä vain kävelen Tampereella. Tämä on kaunista aluetta. Ja täällä on kevät tai kesä. Tuntuu hyvältä. Mutta mä halusin tehdä lyhyen videon siitä, että mä menen katsomaan elokuvan. Eli mä menen elokuvateatteriin. Eli puhekielessä mä menen leffaan. Mikä se on? Se on Näsinneula. Korkea torni Tampereella. Näsinneula. Joo. Iso elokuvateatteri Suomessa on Finkino. Ja mä menen Finkinoon. Miten mä menen elokuviin? Mä voin varata lipun netistä. Tai ostaa lipun netistä. Tai ostaa lipun elokuvateatterista. Jos mä varaan lipun netistä, niin mulla on paikka, mutta mä maksan sen vasta elokuvateatterissa. Jos mä ostan lipun netistä, niin mulla on paikka ja lippu ja mä voin mennä suoraan saliin, jossa elokuva näytetään. Mutta mä luulen, että mä ostan lipun vasta elokuvateatterissa, koska tämä oli aika spontaani idea. Mä haluan mennä katsomaan kesäkirjan, eli leffan nimeltä Kesäkirja. Juna. Leffa alkaa 45 minuutin päästä. Eli ehkä mun pitäisi mennä jo elokuvateatteriin. Toivottavasti mä saan ostettua lipun. Eli toivottavasti mä voin ostaa lipun siellä. Toivottavasti mä onnistun. Oi, miten nättiä. Mä tykkään tästä paikasta. Mutta joo, nyt mä menen leffateatteriin, eli elokuvateatteriin, ja yritän ostaa lipun näytökseen. Elokuva kestää noin 1,5 tuntia. Vitsit, että mä tykkään kävellä täällä. Mikä tämän alueen nimi on? Ehkä Tampella? Joo, Tampella on oikein. Tämä on Tampella. Elokuvateatteri ei ollut vielä auki. Se aukeaa kohta. Ilmeisesti puoli tuntia ennen päivän ensimmäistä näytöstä. Eli leffa alkaa 2:30 ja leffateatteri aukeaa 2:00. Se on Finkinon logo. Mä sain ostettua lipun, eli mä onnistuin ostamaan lipun. Eli mä ostin lipun kesäkirjaan. Lippu näyttää tältä. Leffa. Mä en ole leffateatterissa,
just nyt, koska mä halusin odottaa ulkona, koska täällä on niin aurinkoista ja valoisaa ja sisällä oli vähän pimeää. Mutta mä luulen, että mä pääsen jo kohta saliin ehkä 15 minuuttia ennen näytöksen alkua tai vartti ennen näytöksen alkua. Ennen kuin leffa alkaa, niin tulee paljon trailereita, toisten elokuvien trailereita ja muita mainoksia. Sali 9. Rivi 4. Ja paikka 9. Ennen elokuvaa sä voit pelata Finkinon leffapeliä. Noin. Nyt mä olen taas kotona. Se oli kaunis leffa. Ja myös vähän surullinen. Mä en tiennyt tästä leffasta mitään ennen kuin mä menin katsomaan sen. Mä luulin, että siinä puhutaan ruotsia, mutta tässä elokuvassa hahmot, eli ihmiset elokuvassa, puhuvat englantia. Joten mä ajattelin, että he ovat suomenruotsalaisia, mutta he puhuvat englantia keskenään. He myös kuuntelivat musiikkia suomeksi tai suomenkielistä musiikkia, suomalaista vanhaa musiikkia, mutta he puhuivat englantia keskenään toistensa kanssa yhdessä. Ja se tuntui vähän hassulta, mutta se oli silti kaunis. Kaunis elokuva ja siinä oli ihanaa luontoa. Paljon saaristomaisemaa. Saaristo on ympäristö meren lähellä. Kalliota ja merta ja saaria ja veneitä. Mä rakastan saaristoa. Mutta joo, tässä oli tämä video. Toivottavasti sä opit jotain uutta tästä videosta. Tosi kivaa päivää sulle. Moikka!